Tervetuloa mun puolesta Outi Lyytikäinen, Siron vetäjä, ja täällä on paikalla tosiaan meidän hygieniahoitaja, tutkimushoitaja Dina ja Teemu Möttönen, ATK-suunnittelija, ja sitten tosiaan Jere vielä, jotka on täällä paikalla tarvittaessa sitten vastaamassa kysymyksiin. Eli tämän Siro-koulutuksen kohdistuu Siro-seurantaan. Tässä käydään tosiaan ihan yleensä läpi tämän Siron niin kuin toimintaa ja tavoitteita ihan ensi alkuun. Ja sitten me käydään seurantaosioittain. Verivillipositiiviset infektiot, leikkausalueen infektiot ja diffisille infektiot, jokainen niin kuin yksitellen. Minä kerron näistä tavoitteista ja menetelmistä. Ja sitten tosiaan Teemu sitten kuittausviesteistä, tarkistusraporteista ja seurantaraporteista. Ja niin kuin tässä näkyy, niin tosiaan ei puhuta siitä varsinaisesta SAI-ohjelmasta vielä. Että me pyritään järjestämään ihan erikseen Neontiden kanssa sitten SAI-koulutusta, kun saadaan sitä vähän kehitettyä parempaan suuntaan. Sielläkin on ollut sitten joitain ongelmia, että niitä emme nyt käsittele. Ja tosiaan Siron toiminnan tavoitteena on tosiaan hoitoon liittyen infektioiden ehkäisy, ja tämä, nimenomaan tämä seuranta ja sen kehittäminen on tämä meidän niin kuin pääpainopistealue, eli pyritään luomaan yhteisiä määritelmiä ja menetelmiä seurantaan, jotta sitten saataisiin tämmöisiä esiintyvyyslukuja tarjottua sairaalaan käyttöön. Toki ollaan mukana sitten torjuntaohjeissa ja suosituksissa, joskus epidemiaselvityksissä järjestetään koulutusta ja osallistutaan erilaisten kurssien järjestämiseen ja tehdään tutkimusta näillä Siro-seurantamateriaaleilla ja yhteistyötä sitten resistenssiseurannan ja kulutuksen tiimoilta sekä valmiustoimintaa. Esimerkiksi oltiin silloin, kun oli Ebola, niin siinä suojautumiskysymyksissä suosituksissa mukana. Ja me tietenkin Siro-sairaalat on se meidän tärkein yhteistyökumppani, te hygieniahoitajat ja sitten on infektiolääkärit ja laboratoriopuolelta mikrobiologit edustettuna. Ja jos tehdään leikkausalueen seurantaa, niin toivotaan, että on tosiaan tämmöinen kirurgiedustajakin valittu sairaalasta. Ja tämä meidän Siro-tiimi, joka tässä jo esittäytyi, niin toimitaan täällä infektiotautien torjuntayksikössä. INTA lyhenne nykyään, ja samassa paikassahan toimii tämä meidän tartuntatautirekisteri ja sitten ruokavesit välitteisten epidemioiden epäilyilmoitusjärjestelmä samassa yksikössä. Ja me tehdään sitten yhteistyötä meidän asiantuntijalaboratorioiden kanssa täällä THL:ssä ja sitten Hilmon ja Avohilmon tiimoilta yhteistyötä talon sisällä, ja on tämä RAI-verkosto, joka liittyy pitkäaikaishoitoon. Heidän kanssa tehdään yhteistyötä, ja ulkopuolisia tahoja on sitten Työterveyslaitos muun muassa näissä suojain kysymyksissä ja Fimea, mitä tulee sitten antibioottikulutusseurantaa. Ja tärkeä yhteistyökumppani on Neotide, juuri tämän SAI-ohjelman kehittämisen tiimoilta, jota käytetään sitten tosiaan tässä seurannassa. No, tämä on vapaaehtoista ja perustuu yhteistyöhön. Meillä ei ole mitään pakkoa vielä laissa, jotain velvoitteita tulevaan tartuntatautilakiin tästä osallistumisesta varmaan tulee, mutta emme tiedä, koska se tulee voimaan mahdollisesti ensi vuoden alusta. Mutta toistaiseksi tämä on ihan vapaaehtoista ja tosiaan luottamuksellista siinä muodossa, että me ei näitä sairaalakohtaisia lukuja julkisuuteen paljasteta, että sairaala itse vastaa niiden tiedottamisesta. Että sairaalat voi verrata omaa toimintansa muihin sairaaloihin, mutta se tapahtuu anonyymisti. Ja pyritään antamaan sitten ajantasaista palautetta, ja sehän riippuu aina siitä, että miten me sitten tieto saadaan tänne meidän päähän, koska se palaute sitten tulee, ja meillä on tämmöinen internet-pohjainen tietokanta, johon sitten osallistuvilla sairaalalla heidän edustajillaan on pääsy, jossa voi katsoa omia tietoja ja näitä yhteenvetotietoja. Ja itse sitten sairaalat voivat valita, että mihin seurantaosioon osallistuu. Eli meillä on nämä 4 tämmöistä seurantaosioita, ja ensimmäinen on tämä verivillipositiiviset infektiot, joka lähti jo silloin 98 lopusta liikkeelle semmoisessa pilottina silloin vuoden lopulla ja sitten täyspainoisesti 99 alkaen, ja siinähän on tällä hetkellä kaiken kaikkiaan ollut mukana 18 sairaalaa, ja se käsittää kaikki erikoisalat ja potilasryhmät. Ja tämä leikkauspuolen infektio niin me lähdettiin liikkeelle 99 koronaarikirurgialla ja näillä ortopedisillä toimenpiteillä, jotka tässä on listattu. Ja sitten tässä vuonna 2003 ja 2008 on tullut sitten uusia toimenpideryhmiä kuvaan mukaan. Nämä on yhteistyössä osallistuvien sairaaloiden kirurgien
toimesta tänne niin kuin valittu, että nyt kaiken kaikkiaan on 10 eli leikkaustyyppiä ja kaiken kaikkiaan on 16 sairaalalaa tässä ollut kaiken kaikkiaan vuosien varrella mukana. Ja tuossa Difficilessä sitten, joka käynnistyi 2008 samaan aikaan, kun tartuntatautirekisteriinkin tuli tämä laboratorion ilmoitusvelvollisuus Difficile-infektioista ja se on samantyyppinen kuin tämä veriviljely, positiiviset infektiot, eli koskee kaikkia erikoisaloja ja potilasryhmiä ja siinä tosiaan kaiken kaikkiaan ollut mukana tähän mennessä 17 sairaalaa. On tehty näitä prevalenssitutkimuksia ensimmäinen Suomessa vuonna 2005, joka tehtiin kaikilla erikoisaloilla paitsi pediatriassa ja siinä oli mukana 30 sairaalaa. Sitten tämä vastasyntyneiden teho- ja valvontayksiköiden toistettu prevalenssitutkimus tehtiin 2008-2009, johon osallistui kaikki sairaanhoitopiirit ja heidän yksikkönsä. Pitkäaikaishoitolaitoksella on osallistunut tämmöiseen EU-projekteihin, SAKkiin ja HALTtiin, ja me on tehty yhteistyötä tämän RAI-verkoston kanssa, johon mä viittasin aikaisemmin, joka on tämmöinen pitkäaikaishoidon laadunparannusverkosto. Viimeksi prevalenssitutkimus tehtiin 2011 tämän Euroopan prevalenssitutkimuksen puitteissa, ja siihenhän me saatiin mukaan kaikki akuuttisairaalat, ja samantyyppinen tutkimus on tulossa nyt sitten ensi vuonna, ja käynnistetään nämä tiedotukset ja kutsut sitten tuossa ensi vuoden alussa, ja varmasti ajoittuu tuonne, niin kuin edellinenkin, niin sinne lokamarraskuulle vuoden lopulle, ja koulutus siihen järjestetään sitten kuukautta edeltävästi, varmaan vähän tämän tyyppisesti. Että paikalle saa tulla tai sitten seurata samanaikaisesti tai jälkeenpäin.